toinen kaupunginosa ja sitten niinku tiistaina oli toisen kaupunginosa nyt tapaa ja olisinko jatkuu silleen. Ei, se Marentahan jäi tuossa 2 viikkoa sitten tasoristyksessä junaan. Mä yhtään haputtaa. Mä katselin, että tuitte niinku jätkän kanssa. Eiks teillä otteet vähän rajuiksi? Vittu, sulla on tosiaan 10 sekuntia aikaa häipyä täältä. Vapaa. Katsotaan miten vapaa onko mä leivän sua turpaa. Mitä? Sori. Mitä? Mitä? Nyt lopetaan! Mä otin sen laueella, kun hakkas vaan pleksillä. Vittu pakasi. Taistetaan. Mä voin huomata, että jätkällä veri vetää vähän muualta.